No niin, tervetuloa tähän presikseen. Tässä katsotaan läpi ehkä niin raapastaan vähän tätä pintaa äänistä ja viemäreistä ja sitten mä tuun lopussa kertoa vielä niin tästä meidän uudesta Silent Pro desibeliviemäristä. Eli tosiaan mä olen Kalle Sandblom ja toimin tässä pääkaupunkiseudulla ja Etelä-Suomessa niin lähinnä tämän taloteknisten tuotteiden saralla, myöskin WC-puolella. Se, mistä me puhutaan tuolla talotekniikassa, kun puhutaan äänistä, niin sehän on, voidaan karkeasti jakaa ne kahteen osaan. Siellä on ilmaäänet ja runkoäänet. Ja näissä on vähän pikkusen erilaisia tapoja hallita näitä, jotta me saataisiin se ääni oikeasti sit hallintaan, ettei se lähde levimään siellä pitkin rakennusta. Ja kuten tuossa sanotaankin, niin ilmaäänihän on semmoinen, joka etenee ilman välityksellä. Eli nyt kun mä puhun teille, niin te kuulette mut. Ja sitten runkoääni kulkee rakenteita myöten, ja nämä runkoäänet onkin sitten semmoisia, saattaa olla tosi vaikeaa, ennen kaikkea niiden hallittavuus sitten on välillä tosi kinkkistä, että siihen pitää kiinnittää huomiota tässä viemäröinnissä äänen hallinnassa. Ilmaääniähän voidaan hallita monella tavalla. Ja kaikkien paras on se, että jos me tehdään ne vielä yhdistelmällä ne tavat, niin saadaan se paras lopputulos. Eli siellä on putkien verhous koteloon, kuiluun. Sehän on se yleinen tapa, millä saadaan ne hallintaan. Sitten putkien optimaalinen asennustapa, se aukeaa tuosta hetken päästä hiukan, mitä sillä tarkoitetaan. Samoin putkien eristäminen on vähän sama kuin tuo niin kuiluasennus. Ja sitten tämmöinen homma kuin asennusjärjestelmät, mikä Suomessa ei ehkä vielä ole ihan semmoinen niin käytetty tapa. Mutta kun mennään tuonne kuiluun, niin jos ajatellaan, että tuolla keskellä nurkka olisi tuommoinen yksittäinen viemäri ja sieltä mitataan 50 desibeliä ääntä, mikä on aika paljon. Mutta jos me sitten laitetaan sinne 2x13 mm kipsilevyä, niin sillä me saadaan jo leikattua sitä 27 desibeliä. Mutta sitten meidän pitää ottaa se huomioon, että kun se on tämmöinen kova materiaali, niin sieltä tulee äänen heijastumia. Niin sitten heijastuminen, niin siitä tulee nopeasti semmoinen 10 desibeliä. Mutta jos me laitetaan sinne sitten itse kuiluun sisään tämmöistä ääntä eristävää materiaalia, niin me saadaan sieltä leikattua se heijastus pois, jolloin me päästään tuommoiseen 23 desibeliin, millä me pystytään sitten vastaamaan näitä asuntokohtaiset äänivaatimukset. Putkien optimaalinen asennustapa, mikä tuossa oli aikaisemmin esillä, niin tämä on oikeastaan hyvin helppo taklata se, että pystynousut pitäisi aina asentaa suoraan. Jos me ajatellaan suoraan ääniteknisesti ja myöskin virtausteknisesti, niin mitä suurempi poikkeama siellä on, niin sitä enemmän sieltä syntyy ääniä sitten myöskin. Tämä ei tietenkään aina ole mahdollista, varsinkin saneerauskohteessa. Joudutaan tekemään kaikenlaista eri kommervenkkejä sinne, jotta ylipäätään saadaan se viemäri sinne asennettu. Putken eristäminen, hyvin yksinkertainen, helppo tapa, myöskin teknistaloudellinen tapa, ja siinä nähdään, että pystytään niin jopa toistakymmentä desibeliä leikkaamaan näitä ääniä, ja äänimaailmassa sehän on paljon. Tämä on ehkä enemmän vaan viitsimisestä kiinni, halutaanko me saada semmoinen hyvä lopputulos ääniteknillisesti. Valitettavasti hyvin usein kuningas euro sanelee jotain ihan muita ratkaisuja, mutta siihen pitää sitten ehkä enemmän suunnittelijan ja työn tilaajan ottaa kantaa, että millä tasolla me halutaan
näitä asioita viedä eteenpäin. Asennusjärjestelmät. Suomessa ei ehkä niin käytetty tapa ylipäätänsä ratkaista näitä kylpyhuoneen asennuksia. Tässä kun katsotaan, niin Suomessa enemmänkin tämä vasemmanpuoleinen tapa tehdä kylpyhuone on edelleenkin valloillaan, kun taas Euroopassa niin järjestään tehdään tällä asennusjärjestelmillä, toteutetaan näitä kylpyhuoneen ratkaisuja. Ja näähän nyt ei ole pelkästään ääniteknillisestä lähtökohdista nämä asennusjärjestelmät tullut tänne. Tässä on paljon muutakin takana. Myöskin puhutaan paloturvallisuudessa, että mitä vähemmän läpivientejä, sitä vähemmän riskejä meillä on palon leviämiselle. Ja sitten ennen kaikkea esteettisyys. Me saadaan se kylpyhuoneen lattiapinta-ala täysin vapaaksi, jolloin se on vähän helpompi siivota ja monelle se on myöskin niin silmään hiukan parempi ratkaisu, mutta se on niin subjektiivista se sitten, että siihen saa jokainen ottaa kantaa itse sitten. Mutta sitten kun me mennään tuonne runkoääniin, mitkä rakennuksissa voi olla todella, todella ongelmallisia, niin nekin me pystytään ihan hyvin hallitsemaan, jos me halutaan vaan tehdä se säännöllisesti. Eli silloin kaiken A ja O siihen on se, että me käytetään oikeasti hyviä kumisisäkekannakkeita ja me käytetään niitä läpi tämän koko viemäriasennuksen. Ja yhtä tärkeä osa on sitten läpiviennit, jotta me saataisiin leikattua ne äänet sieltä, ettei ne kulkeudu sen rungon kautta, niin jokainen läpivienti pitäisi viedä tuollaisessa läpivientisukassa läpi. Se on hyvin, hyvin yksinkertainen ja ennen kaikkea halpa tapa leikata nämä äänet. Sitten jos mennään vielä vähän astetta pidemmälle, kun mennään tuonne WC-puolelle, niin siellä pystytään myöskin irrottamaan nämä kalusteet kokonaan siitä rungosta ja asentamaan sinne niin pytyn ja seinän väliin tuommoinen ohut asennussarja, muovinen sellainen, jolla me saadaan se irrotettua taas siitä seinästä ja rungosta, jolloin silloin, kun huuhtelu tehdään, niin se ei kantaudu rakenteiden kautta muihin tiloihin. Äänenhallinnassa sehän ei ole niin tärkeää se, että me saadaan se ääni hallintaan siinä tilassa, missä se syntyy, vaan se, että se ei lähde sieltä leviämään. Ja silloin tämä runkoäänien hallinta on kaiken A ja O. Ja sitten äsken, kun puhuttiin näistä asennusjärjestelmistä, niin siellä on myöskin niin mahdollisuus asentaa ne kiskot, mille nämä asennukset tehdään sitten, niin irrottamalla ne esimerkiksi korkkipaloilla lattiasta ja seinästä, niin me saadaan se kaikki värinä sieltä pois. Nämä on tämmöisessä äänenhallinnassa hyvin pieniä asioita, niin kuin aikaisemmin sanoin, on enemmänkin kiinni siitä halusta, että halutaanko me tehdä se ja halutaanko me tehdä se säännöllisesti. Suunnittelupuolella voidaan pienilläkin asioilla vaikuttaa. Tässä on yksi esimerkki siitä, valitettavasti myöskin otteita elävästä elämästä, että kun nämä punaiset putket on asennettu tuommoiseen kevyeen seinään, niin voitte olla ihan varma, että sieltä syntyy runkoääni. Kun taas ne rakennetaan kiinni tuommoiseen massiiviseen seinään ja käytetään kunnon kumisisäkkeisiä kannakkeita, niin me saadaan varmasti se ääni hallintaa. Että meille ei tule semmoisia ongelmia sitten, että yhtäkkiä naapurikämpässä ruvetaankin sanomaan, että hei, mitäs, että me tiedetään aina, koska te käytte WC:n puolella. Nämäkin on pieniä asioita, mitä on hyvä
jo suunnitteluvaiheessa miettii. Tietenkin ainahan se ei ole mahdollista sitten, kun tullaan todellisen maailman asennuspuolelle, niin siellä joudutaan tekemään jotain muutoksia, mutta pyrittäisiin aina tähän. Sitten tämmöinen yhteenveto tästä, että miten me saataisiin tämä ääni hanskaan, niin käytetään ääniteknisesti hyviä ratkaisuja. Tämä on tietenkin aika laaja käsite, mutta tämä käsittää sitten myöskin nämä itse tuotteet. Pyritään käyttämään semmoisia tuotteita, jotka oikeasti on testattu ja me tiedetään, että ne toimii myöskin käytännössä. Ja ennen kaikkea, että ne myöskin antaa ne äänitekniset ratkaisut, mitä ne lupaa. Sitten nimenomaan putkiston eristäminen rungosta, se on ehkä se kaikkein tärkein homma, kun me puhutaan tästä äänenhallinnasta. Nimenomaan niin eristetään ja käytetään näitä läpivientisukkia joka kerta, kun mennään laatan tai seinän läpi. Ja sitten ilma-äänen eristys, se on ehkä se helpoin homma tehdä. Ja jos ei muuta tehdä sitten, niin tehdään edes se, että niin suunnanmuutoskappaleet niin laitetaan siihen äänieristysmatto, koska siinä suunnanmuutoskappaleessahan se ääni syntyy. Ja sitten ennen kaikkea putkia asennushormeihin ja kuiloihin. Niitä käytetään niin paljonko vaan pystytään, jolloin saadaan myöskin ne piiloon nämä kaikki talotekniikka. No, mitäs Geberit on ajatellut ratkaista nämä hommat? Me ollaan tuotu markkinoille nyt tämmöinen oikea desibeliviemäri, joka on muhvillinen. Suomessa putkarit osaa asentaa muhvillisen viemärin. Siinä ei ole mitään uutta raflaavaa, mutta niin tässä tuotteessa itsessään niin on paljon semmoisia hyviä uusia ominaisuuksia. Ja mä korostan nyt, että tämä meidän Geberit Silent Pro, tämä on nyt oikea desibeliviemäri, tämä on massaviemäri, tämä ei ole monikerrosviemäri. Ja niillä on vissi ero. Se äänieristävyys, se perustuu tuohon korkeaan ominaispainoon. Ja se, mikä sen ominaispainon tässä tekee, on se, että täällä on 20% semmoista materiaalia kuin bariumsulfaatti mukana. Ja tämä bariumsulfaatti kuulostaa vähän tämmöiseltä ihmeelliseltä aineelta, mutta se on käytännössä ihan vaaraton aine, koska sitä käytetään muun muassa sairaaloissa, röntgenkuvauksissa, ihmisissä varjoaineena. Että se on täysin kierrätettävä, niin kuin nämä kaikki meidän viemärituotteet on. Näin kova ominaispaino siellä on, että kukaan ei ole toki määritellyt, että mikä tuo vastapaino on, mutta ehkä tämä kertoo siitä, että siellä on niin paino per metri on huomattava. Sitten meillä on myöskin tämmöiset äänitekniset muotoilut. Nämä ei olekaan ihan suoria nämä itse yhteet, vaan siellä on mitattu ja muotoiltu, asennettu ja hiottu näitä eri detaljeja just kun puhutaan tästä äänitekniikasta ja äänen hallinnasta. Että tämä on yksi oleellinen osa myöskin siihen, koska se äänihän tuolla syntyy just nimenomaan niistä virtauksista, ja mitä enemmän meillä on turbulenttia virtausta siellä viemärissä, sitä enemmän sieltä tulee ääntäkin. Näillä me pystytään taklaamaan myöskin se virtaustekniikka ja siitä syntyvät äänet. Sitten meillä on tämmöinen, jos puhutaan asennusvarmuudesta, niin meillä on tämmöinen pistosyvyys, joka on todella syvä ja hyvä. Ja ne pystytään helposti toteamaan, että se varmasti on nyt asennettu kunnolla ja tarpeeksi syvällä. Tämä on yksi semmoinen asia, mikä itse asiassa on tullut palautteena tuolta Euroopasta asentajilta, että siellä pitäisi olla vähän enemmän pistosyvyyttä. Ja Geberit otti kopin siitä ja teki semmoisen tuotteen.
Sitten meillä, me käytetään täällä tiivisteinä EPDM. Se on tietenkin pikkusen arvokkaampi kuin SBR, mutta toisaalta se on kyllä kestävämpikin. Meillä nämä on täysin vaihdettavat ja toi ura tuolla, mihin se menee, niin se on kyllä todella hyvin muotoiltu, se on tarpeeksi syvä, että kun vaan käyttää sitä liukkareja asentaessa, niin se ei kyllä lähde se tiiviste sieltä pois. Mutta jos sille tapahtuu sille tiivistelle jotain sitten, niin sen pystyy helposti siinä vaihtamaan, että jos se vioittuu jo jostain syystä. Sitten meillä on tähän niin olemassa omat kannakkeet. Ja tämä kannakointi niin toimii sillä tavalla, että näette tuossa tuommoisen sinisen namiskan, niin tämä sama kannake toimii nyt sekä kiinto- että liukukannakkeena. Silloin kun se asennetaan kiintokannakkeeksi, niin toi sininen namiska otetaan sieltä pois ja silloin se muhvin alla asennettuna, niin se pitää sen varmasti siinä. Ja toi on nyt tarpeeksi leveä ja tarpeeksi paksu toi kumi, jolla me saadaan nimenomaan se runkoääni nyt hallintaan, mitä tuossa aikaisemmin vähän katsottiin. Tässä on pikkusen niin yhteenveto siitä, mitä tämä Geberit Silent Pro oikeastaan niin tuo tullessaan niin markkinoille. Ja siellä on tuommoinen niin 30 asteen välein olevat merkinnät myöskin, että sieltä pystytään vähän tarkemmin sitten näitä kulmia tekemään niin tarvittaessa. Ja ennen kaikkea UV-kestävyys. Se on yksi sellainen asia, mikä pitää aina mainita. Tässä tuotteessa on 2% nokea sisällä ja tämä noki tekee sen UV-kestävyyden, ei nyt tietenkään asennuksen suhteen, mutta että jos sitä joudutaan varastoimaan ulkona, niin se kestää 2 vuotta, niin jopa suoraan UV-säteily. Tuskin kenellekään niin kauan, niin ne pihalla on, mutta jos nyt jostain syystä joutuu sinne. Sitten niin kuin aikaisemmin sanoin, niin miksei me Suomessa käytettäisi enemmän tämmöisiä niin asennusjärjestelmiä? Me huomataan, että sen nimenomaan viemärin ja munkin talotekniikan asentaminen tuonne niin itse asennusseinään, se on todella helppoa. Se on varmasti nopeampaakin kuin se, että joudutaan menemään joka viemärillä laatan läpi. Ja sitten kun toi verhoillaan siitä, niin siitä tulee niin paljon esteettisempi ja ennen kaikkea hygienisempi tuosta tilasta, kun se lattiapinta on vapaa. Tässä on hyvä esimerkki siitä, kun kerrankin putkari oli ensimmäisenä paikalla. No, tämä on ehkä niin enemmän siihen, että suunnittelu meillä löytyy sitten niin kaikki objektit Revitistä ja Magic Cadista ja niistä, niin kaikki on saatavilla meidän sivuilta. Pieni yhteenveto meidän viemäreistä ja viemärimateriaaleista. Siellä on ilman äänieristystä tämä alin. Se on ihan tämmöinen pelkistetty PE-hitsattava, jota käytetään sadevesiviemäröinnissä, semmoisissa, missä ei ole äänen vaimennukselle mitään niin vaatimuksia. Sitten me kutsutaan äänioptimoiduksi meidän monikerrosviemäriä, tämmöinen kuin Silent PP, se on muhvillinen, erittäin hyvä sekin. Mutta sitten vasta nämä ääntä eristävät, eli tämmöiset niin desibeliviemärit, niin ne on aina meillä massaviemärit. Me lähdetään siitä, että kun puhutaan desibeliviemäristä äänenvaimennuksesta, niin me tullaan aina massaviemärillä silloin kuvaan mukaan. Silloin me saadaan ne äänet parhaiten hallinta. Silloin me voidaan olla kaikessa rauhassa. Katsotaan, saadaanko me ääntä tähän yhtään. Taas takaisin vähän. Joo, sä voit laittaa sen.
No mut hei, mennään tästä eteenpäin. No ne. Tässä on tämmönen pieni loppukevennys, että mihin kaikkeen tätä meidän Geberin Silent Draw-viemäriä voi oikeasti käyttää. Tätä löytyy eri koossa sitten, niin tää löytyy yksi tosi iso koko. Se on erittäin monikäyttöinen tää meidän viemäri. Mä en oo vielä uskaltanut kokeilla tätä kotona tätä isoa kokoa. Kiitos.